Elässä mun aurinko on tuossa kakkosraitana levyllä perinteisesti CD-formaatissa usein single-kappaleet laitetaan kakkoseksi. Mikä se syy mahtaa olla varmaan se, että niin kuin ykkösraitaa ei kannata niin kuin tuhlata ikään kuin potentiaaliselle singlelle, koska ykkösraitaa joka tapauksessa kiinnostava levyllä. Tai silleen tekijät usein ajattelee, että jos kuulija on hankkinut levyn tai hankkiutunut levyn ääreen, niin sitä lähtökohtaisesti kiinnostaa jonkun verran se, että minkälainen se levy on. Jotenka ykkösraita on vähän niin kuin sama kuin lavalle astuminen. Se on jo itsessään kiinnostavaa, että ketä sieltä tulee ja minkälaiset vaatteet niillä on. Ja onko ne jurissa ja hymyileekö ne vai onko ne kiukkusen näköisiä. Sisääntulo on niin kuin semmoinen juttu, että jos ei sitä tee silleen niin kuin alleviivaten sillä tavalla, että se on jotenkin erikoinen se sisääntulo, niin kannattaa vaan luottaa siihen, että se on joka tapauksessa kiinnostavaa. Joku ihminen tulee huoneeseen, se on aina kiinnostavaa. Ihan sama, miten se tulee. Ja sitten kakkosraitana laitetaan se kappale, missä on kertosäe ja joku hokema ja semmoinen sopiva mitta kappaleelle. Koska sinne kappale on usein semmoinen, jolla tähdätään radioon. Mä en oikein ole koskaan osannut ajatella sillä tavalla, että radiokappaleita voi tehdä. Että päättää etukäteen sen asian, että mä teen radiokappaleen. Tämä ainakaan mulle koskaan oikein onnistunut se. Jos mä olisin lähtökohtaisesti yrittänyt tehdä radiokappaletta, niin useimmiten se ei koskaan päätynyt radiokappaleeksi. Mulla on singleiksi päätynyt useimmiten semmoista kappaleita, mihin mä oon ihan tyytyväinen itse. Se oli ihan sama kahvilan kanssa, että mä olin ihan tyytyväinen niihin singleisiin. Että ne ei ollut silleen niinku muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, niin ei ne koskaan ollut semmosia, mitä kuulee aina sillä tavalla, että no levyyhtiö sitten valitti paskimman biisin singuksi. Ei mulla ole käynyt koskaan sillä lailla, että levyyhtiö olisi valinnut huonon kappaleen singleksi. Ne on monesti valinneet jopa parhaan kappaleen singleksi. Älä sä mun aurinko ei välttämättä ole tämän levyn paras kappale, mutta se kuvastaa niitä olennaisia asioita. Nimenomaan sitä niin kuin kesää tai tässä tapauksessa sen odotusta. Ja sitä ajatusmaailmaa, että asiat on hyvin ja ne on menossa todennäköisesti vielä parempaan suuntaan. Elämä on kevyttä ja helppoa. Se on niin kuin varmaan silleen niin kuin nuoren ja nuorten ihmisten tarkkailua. Koska se mesta, missä tuo kappale on niin kuin kirjoitettu, niin on mesta, missä käy myös nuoria ihmisiä. Ravintola Rytmi tuossa Hakaniemessä Helsingissä toimii päivittäin kahvilana ja illalla kapakkana, joskus molempia yhtä aikaa. Ja aika suoraan sille viereispöydän keskustelusta blokattu ajatus siitä, että kun on joku niin kuin huhtikuu, niin ihmiset rupeaa puhumaan siitä, että Ilosaaren liput pitäisi ostaa, koska se menee aina loppuun. Et nyt kiirettä, että hankitaan ne liput tänään, että päästään katsomaan sitä Sieluveljet -yhtyettä, mikä ei ollut siis tekemässä comebackia silloin vuonna 2007, kun mä sen laulun kirjoitin, mutta periaatteessa sama logiikka toimii vuodesta toiseen. Sitä paitsi sitä loppuun myydyn määrää voi aina vähän fiksata vuosittain, niin silleen sitä tehdään klubeillakin. Älä sä mun aurinko, iloinen, menevä kappale. Sovitettu silleen Pielisjärven rannalla ennen Ilosaari Rock-tapahtumaa kesällä 2010. Oltiin soitettu sitä treenikämpillä jonkun verran. Tammerfestin soundcheckissa yritettiin kahdata sitä läpi. Siinä oli vielä puuttuvia elementtejä ja sitten seuraavana päivänä matkalla Ilosaareen niin mökkirannassa tehtiin se loppuun. Ja ensin esitettiin se bändiversio sitten Ilosaaressa. Sehän tuli aika törkeätä kappaleen lanseeraamista, mutta mä ajattelin se asia niin, että paskanmarjat, että jos kerrankin luottaisi siihen semmoiseen rock-kentän suureen latteuteen, että hyvä meininki, antaa mennä, tehdään niin kuin tuntuu. Ja kieltämättä oli aika hienoa se, että sitten, kun sitä biisiä soitetaan siellä ensimmäisen kerran siellä Yle X:n teltassa, niin sitten niin kuin
10 000 ihmistä silleen, wow, kohahtaa siinä vaiheessa, kun se laini tulee. Tuntui hyvältä. Tuntui niin kuin rehelliseltä täsmäiskulta.